Oskari. Nimeni on Oskari. Näytteen Irmeliä. Tähän mennessä kuvaukset ovat sujuneet ihan hyvin. Minä oikeastaan muussa tiedäkään sitten. Kaikenlaista. Irmelin henkilöllisyys on salainen. Sitä ei kukaan tiedä. Sitä ei myöskään, Irmelin sukupuolta ei myöskään tiedetä. Eikä oikeastaan Irmelin suhdettakaan Mattiin kautta Teppoon juuri sen syvemmin myöskään. Sitä ei kerrota, onko he naimisissa, ei ole ollut naimisissa. Ainakaan sormusta ei ole nähty missään vaiheessa. Eikä mitään muutakaan, että oikeastaan Irmelissä kannattaa ehkä enemmän kysyä Tepolta.